Jussi, moi! Miten löytää kämppä Espanjasta? Eli jos etsit vuokrakämppää Espanjasta, niin tässä sulle pari vinkkiä siitä, mitä sivuja käyttää ja miten löytää kämppä esimerkiksi Barcelonasta. Käydäänpäs läpi nämä. Ja tosissaan lopussa sitten käyn läpi vielä pari tarkempaa bonusvinkkiä siitä, että mitä kannattaa tehdä, jotta sen kämpän oikeasti löytää. Käydäänpä läpi. Fotokasa. Tämä on aika kätevä sivu. Tämä on ollut pitkään jo saatavilla. Mä muistan mun eka tai tokan kämpän mä löysin täältä parikymmentä vuotta sitten. Tässä on mahdollisuus hakea vuokrakämppää esimerkiksi alueen mukaan tai sitten sen mukaan, että esimerkiksi sulla on työpaikka 30 tai 45 minuutin päässä sun kämpiltä, niin tämä on nämä kaksi eri hakuvaihtoehtoa. Tässä voidaan kokeilla tätä piirtojuttua, eli jos etsitään kämppää Barcelonan alueelta, niin voidaan piirtää tähän tällä lailla näin. Se näyttäisi 1267 ilmoitusta. Sitten sama juttu, käytännössä täysin sama toiminto on myös Habitaclialla, mikä on toinen sivu. Eli mulla on tässä näin suomeksi tämä jo. Eli vuokrakämppä etsitään Barcelonasta tässä näin kartan mukaan. Eli ei voi piirtää, mutta voidaan etsiä täältä alue. Otetaan vähän sama alue kuin tuossa toisessa. Eli vaikka Exemple ja Sagrada Familia tarkemmin. Sitten tästä sivusta niin voidaan tosissaan suodattaa se haku. Eli tällä hetkellä on 296 ilmoitusta vuokrakämppää tällä alueella. Pistetään maksimivuokra esimerkiksi nytten 1500. Ja sitten huoneita vaikka 2 tällä hetkellä, kylppäreitä 1 ja siitä voidaan sitten sanoa, että vielä pitäisi olla hissi esimerkiksi. Sitten etsitään. Ja nyt löytyy 19 ilmoitusta. Ne asunnot on tosissaan todella kalliita tällä hetkellä, kämppien vuokrat. Ja se on ollut viime vuosina erittäin haastavaa löytää vuokrakämppää, koska on niin paljon hakijoita ja niin vähän kämppiä tarjolla pitkäaikaisvuokralle. Kannattaa tallentaa tämä haku. Eli se tästä tallennetaan ja nyt sitten sulle tulee tästä hälytyksiä sen mukaan, kun uusia kämppiä näillä hakusanoilla tai hakusuodatuksella niin löytyy tai vastaavat siihen. Eli tässä on mahdollista nähdä nämä niin kuin listana, kuvina tai sitten karttana. Ja mun mielestä tämä kartta on tosi kiva. Jos vähän tuntee aluetta, niin voi sitten katsoa, että missä päin ne kämpät on. Ja sitten tästä, jos haluaa katsoa niin kuin niitä kämppiä eikä ihan vain kuvina, niin tämä on tosi kätevä kanssa. Katsotaan esimerkiksi, tämä on kivan näköinen kämppä. Sanotaan, että esimerkiksi tämä kämppä olisi se, mikä sua kiinnostaisi, niin mitä voidaan tehdä on ottaa tästä suoraan yhteyttä siihen mainostajaan. Eli tässä tapauksessa se on yritys. Se voi myös olla yksityishenkilö, mutta tässä tapauksessa se on yritysvälittäjä niin sanotusti. Ja tästä voidaan laittaa viestiä. Suosittelen laittamaan viestiä espanjaksi tai englanniksi. Ja sitten heti perään kannattaa soittaa. Eli on hyvin tärkeää, että heti otetaan yhteyttä mahdollisimman nopeasti, koska jos sä löydät jonkun kivan kämpän, niin se kyllä menee nopeasti. Eli siihen tulee paljon katsojia ihan ekan vuorokauden aikana. Ja se voi parissa päivässä olla mennyt jo, ja jopa ekana päivänä, jos siihen sattuu joku semmoinen kohdalle. Sitten tämä kolmas vaihtoehto näistä sivuista on Idealista. Tässä se ero on ehkä siinä, että voidaan myös hakea huoneita, ei pelkästään asuntoja. Eli jos olet tulossa vaikka yksin tai olet täällä yksin ja etsit huonetta, niin Fotokasa ja tämä Habitaclia ei niitä tarjoa, mutta Idealista kyllä tarjoaa tämän mahdollisuuden. Eli tässä näin vaan
piirretään alue tai haetaan lähistöltä. Eli voidaan piirtää uudelleen tästä Barcelona ja Sagrada Familian aluetta ehkä tästä näin. Näytetään 846 kiinteistöä. Ja tästä näin hyvin samantyylinen voidaan katsoa kartalta. Tai sitten voidaan näyttää ne listana, ne kämpät. Tässä vasemmalla on nämä meidän suodatin mahdollisuudet. Ja sitten kun löytyy joku kiva kämppä, niin laittaa sen vaan sitten heti yhteyttä. Ja jos on puhelinnumero, niin soita myös saman tien. Ja se, mikä kannattaa tehdä, niin olla yhteydessä näihin firmoihin, näihin välitysfirmoihin, ja kertoa heille, miltä alueelta etsit kämppää ja minkälaiset kriteerit sulla on. Koska jos heillä on jo sun tiedot, niin kun tulee uusia kämppiä alueella tarjolle vuokrattavaksi, niin he voivat sitten olla sinun yhteydessä ja on mahdollista, että näet sen kämpän ennen kuin se kämppä on edes julkaistu täällä Idealistalla tai muilla sivuilla. Eli mulla on pari kertaa käynyt niin, että mä oon sen kämpän saanut sitä kautta. Eli ei ollut sitten muita hakijoita, tai siinä oli tietenkin varmaan joku muu tehnyt saman kuin minä. Eli he ovat olleet yhteydessä muutaman henkilöön. Ja sain sitten kämpän hyvin nopeasti sitä kautta. Eli ei kannata odottaa, että täältä tulee niitä hälytyksiä jatkuvasti, koska sitten siinä on 50 ihmistä jonossa tekemässä tarjousta siitä kämpästä. Eli se kannattaa ehdottomasti olla proaktiivinen ja ottaa yhteyttä näihin paikallisiin. Ja kun mä sanon paikallisiin, mä tarkoitan ihan sen alueen, mistä sä etsit kämppää. Esimerkiksi Sagrada Familia, niin sieltä etsiä nämä toimistot ja olla heihin yhteydessä ja ilmoittaa vaan reippaasti, että hei, etsin kämppää täältä, minulla on työpaikka tai olen opiskelemassa, tässä on minun tiedot ja ei muuta kuin kyllä se sieltä löytyy. Jep. Semmoista vielä mainitsen, että sen lisäksi, että voi olla yhteydessä noihin välittäjiin, niin kannattaa etsiä erilaisia keskusteluryhmiä, esimerkiksi Facebook-ryhmiä, missä suomalaiset, jotka jo asuvat Espanjassa, niin kokoontuvat, niin sitä kautta voi sitten mahdollisesti löytyä myös vuokrakämppiä. Olen nähnyt paljon ilmoituksia siitä, että joku ilmoittaa, että hei, minun kämppäni on vuokralla ja etsin vuokralaista, ja sitä kautta sitten saa suomalaisen vuokralaisen siihen kämppäänsä. Joo, ei muuta kuin kerroppa omia kokemuksia siitä, minkälaista on kämpänhaku nyt kesällä 2025 Espanjassa, millä tavalla olet etsinyt kämppiä, mitä vaikeuksia on, ja ilmoita, jos on jotain muuta, mistä voisin tehdä videon, niin ihan mielelläni kerron, jos mulla vaan kokemusta siitä on, että mitä voit tehdä. Hyvä. Ei muuta kuin hei, palataan asiaan. Moikka moi!